asia. En osaa sanoa. No nyt se katkesi. Ei nyt kyllä mikään hirveän erikoinen on, mutta siitä on sanottu, että se ei vissiin ole aluksi ihan täys, mutta se pisaroituu aika iloisesti. Vaikea sanoa. Kokeile siihen lokariin. Siitä niinku vauhikkaasti lähtee. Käviköhän tuossa konepellin kanssa nyt niin mä vähän epäilen. En tiedä. Onks toi vesi tää juomakelpoista? On. Tää voisin tulla tähän hommaan. Kyllä se täältäkin lähtee. Vaakapinta, vaakapinta. No. Kyllä. Kyllä se noista ainakin lähtee.